mutta pari uupunutta ja tossa vapauden patsaan edessä tapellaan. Aamulla krapula ja kisälli kirsi ja remonttireiskat telkkarissa paskahuusia rakentaa. On niin saatana tylsää, että ihan sama vaikka pitäis juusto höylällä itsaria pakertaa. Ja töistä nyt ei oo hajuakaan. Mitä se on, tuskin muistankaan. Samat liemet sotketaan. Mihin ne kaverit painelitaan? Mä vaatallaan ristikaraittia, kossupullon sekoitan spraittia. Yks vitu hailee, mikä ottaa, ei vois vähempää kiinnostaa. Mä vaatallaan ristikaraittia, kossupullon sekoitan spraittia. Yks vitu hailee, mikä ottaa, ei vois vähempää kiinnostaa. Kämppä lähtee alta yli huomenna. Ne lupas vaikka kirveen kanssa ulos hakea. Ei kai fiili